Terve! Mun lempijäätelö on triojäätelö. Mutta tiesittekö, mitäs ihmeellistä siitä, tai niinku mitä? Tähän liittyy nyt semmonen pieni analyysi, tai jotenkin en mä osaa puhua, mutta... Elikkä epävarman ihmisen valinta. Oletko, mä oon inkel, mä en osaa tehdä päätöksiä. Elikkä mä en osaa valita yhtä makua, mikä olisi, onks... Vanilja, mansikka, päärynä, suklaa, lakkarit, mikä on? Eli mä otan trio, missä on kolme. Sitten mä en syö edes sieltä yhtä. Mä otan aina yhdellä haukulla jokaista makua. En osaa tehdä päätöksiä. Ei ole mies, jos ei osaa tehdä päätöksiä. Eli inkelin valinta, vähän niin kuin intelin prossukin. Oletko mies vai hiiri? Syötkö trioa?